Tule huomenta, me ei näköjään hengissä vielä. Aina on mukavaa saada toinenkin mielipide. No joentarmat eivät kestä enää kauan. Meidät täytyy evakuoida. Alakerrassa ei ollut ketään. Kukaan ei ole tulossa. Ei me voida vaan istua täällä ja odottaa kuolemaa. Mä en osaa uida. Sanokaa minun sanoneen. Tästä tulee mielenkiintoista. Ja meidän pitäisi lähteä hänen mukaansa. Hätätilassa muovipulloista voi tehdä tilapäisen kelluvan laitteen. Arkkimeiden laki. Mitä jos me kuolemme ja joudumme eri paikkoihin? Tulen vaikka sinne alakertaan perässäsi. Kuka sanoo, että juuri minä joudun alakertaan?